ha. Yeah, ha. Jaha! Naistenhuoneen seinällä oli penis. Kenenkä sukueli tämä on? Minä kysyin. Kenenkä penis oli naisten vessan seinällä? Kenenkä peeniksen kopio oli naisten vessan seinällä? Onko tämä teidän mielestäni hauskaa? Kiinteistö Hakkarainen. Hetkinen. Se on teille. Minä en ota sitä nyt. Tämä selvitetään nyt. Tässä peeneksessä on selkeät tuntomerkit. Ja jollei kukaan tunnusta, niin sitten tarkistetaan kaikkien peenekset. Kuka tunnustaa? Kuka tunnustaa? Hyvä. Hyvä on sitten. Sitten vaan miehet riviin ja housut kinttuihin. Ja se, joka ei paljasta, on ilmeisesti syyllinen ja hänet erotetaan välittömästi. Ja nyt ne elimet tänne ja sassiin! No voi helvetti, helvetti, helvetti. No sit mennään kaikki. Jalkaan ja ulos. Voin ilmoittaa, että syyllistä ei löytynyt. Asia jää auki. Ei niin voi tehdä. Ei voikaan, paitsi Hakkarainen voi. No kukaan nainen se ei ainakaan voi olla niin, että se on teidän tehtävä selvittää tämä sotku. Niin. No kun se ei ollut kukaan meistä. No eipä tietenkään. Hyvin vaikea kuvitella, että se olisi joku meistäkään, niin että parempi varmaan, että ollaan hiljaa niin kauan, kunnes joku myöntää itse. Helena. Kun mä haluaisin selvittää sen sukuelinjutun. Vai niin? Niin katso, kun minä olen henkisesti aina ollut nainen, mutta fyysisesti sillain niin kuin mies. Siis olen henkisesti aina ollut nainen, mutta fyysisesti sillain niin kuin mies. Olen siis niin kuin miehen vartalo on syntynyt nainen ja aina kamppaillut sitä vastaan ja yrittänyt selvittää itselleni. Ja nyt olen vihdoinkin saanut asiat selviksi. Ja mä olen ensi viikolla lomalla menossa viimeiseen leikkaukseen. Nyt siis vihdoin semmoiseen, missä nämä miehiset merkit poistetaan lopullisesti. Siis sukuelimet. Ja vaikka mä tiedän,
tekeväni oikean ratkaisun ja niin edelleen, niin sitten eilen illalla, kun mä olin yksin täällä, niin mä ajattelin, että jos muistoksi ottais niistä kuvan, niin kun niitä ei sitten, tai sitä ei kohta sitten enää oo. Ei, että minä niitä tulisin kaipaamaan, ei se kysymys siitä ole, ei, mutta ajattelin vaan, että mikä ettei. Mutta kun mulla ei ole kameraa, niin mä ajattelin, että tuossa kopiokoneellahan tulee oikein kelpo kuva, kun vaan vähän valoria säätää. Ja niin mä sitten otin kaksi kopiota, toisen vähän tummemman. Ja se vaalean pitäisi sitten jäädä siihen koneelle ja siitä joku sen sitten aamulla otti ja pisti vitsinä naisten veeseen seinään. Olihan se ihan kauheeta. Selvä. Onko me nyt erotettu? Ei kun mene töihin vaan. Kiitos. Anteeksi nyt. En mä mitään tarkoittanut. Hei. Selvä, kuule. Kopio taisi jäädä. Kiitti.